Hyvää iltaa, arvoisa herrasväki. Seuraava vieraamme on pääministeri Sebastian Kähmö. Toivotaan vieras tervetulleeksi. Tämä on minulle suuri kunnia. Voisitteko hieman kertoa meille erikoislaatuisesta päätöksestä yhdistää 2 eduskuntapuoluetta yhdeksi eduskuntaryhmäksi kesken vaalikauden? No, tässä yhdistymisessähän on selkeästi kyse siitä, että asialinja ja vastuukanto ottavat niskalenkin sutkautuksesta ja ristivyöheiton populismista. Puolueiden yhdistäminen oli kieltämättä rohkea ratkaisu, mutta me koimme sen välttämättömäksi askeleeksi kohti hallinnon virtaviivaistamista ja päätöksenteon tehostamista. Nykyisessä tilanteessa kaikkien vastuuta kantavien henkilöiden tulee yhdistyä yhteisen hyvän nimissä. Me tarjoamme kansalle ainoastaan parasta. Taitaa tämä tarjoilu pitää siellä kelmien kähmintä ja lihapatojen kolina. Taitaa herra pääministerillä olla suomalaisen päätöksenteon midaksen käsi, vai kuinka? Tämä on tätä median suurentelua ja liioittelua. Oppositio kompastuu jälleen kerran lillukan varsiin. Sitä paitsi nykyiselle pullamassa sukupolvelle tekee hyvää reippaalla raittiissa ulkoilmassa ja tehdä rehellistä työtä. Meillä on kiikarissa suuria suunnitelmia, jotka toteutuessaan tulevat tuomaan valtavasti hyvinvointia ja vaurautta meille, suomalaisille. Sitä voisi kutsua eräänlaiseksi lopulliseksi ratkaisuksi. Onko näissä suunnitelmista tulossa mitään puolueetonta tietoa? Mihin tämä lopullinen ratkaisu vaikuttaa? Kenties teidän rahapussiin? Kaikki aikana. Emmehän halua, että suuret visiot menevät lyttyyn harmillisten väärinkäsitysten takia. Niin käy niin usein nykyään. Voisitteko sitten oikaista yhden väärinkäsityksen ja kertoa, oletteko te näissä valokuvissa? Esitte näissä valokuvissa jonkin hämärämiehen kanssa. Mitkä mahtavat olla motiivinne? Hän on vanha tuttu. Vanha tuttu. Jokaisen vastuuta tuntevan poliitikon tulee tavata kansalaisia, myös epävirallisissa yhteyksissä. Me haluamme olla lähellä ihmisiä. Onko tämä edellä mainittua läheisyyttä? Mikä tapahtuu kielikurssilla, jääköön kielikurssille. Kylläpäs aika rientää. Minun täytyy lähteä pääministerin velvollisuudet. No, kiitoksia. Niin, aivan. Seuraava vieraamme onkin 28-vuotias tuore ympäristöministeri Kristiina Kaupungista. Tervetuloa ohjelmaan Raija Varpu. Kiitoksia. Onpa sinulla hienot retrotuolit täällä. Vastuunkanto on oikea tapa vaikuttaa asioihin. Nyt tämä ministerisalkun vastaanottamisen myötä minä ja minun projektini olemme saaneet suurta rahallista avustusta. Ja enhän minä voinut kieltäytyä, kun Sebastian, hänhän on ihana. Ja aivan. Tämä on helppoa kuin heinäntekoa. Ei tarvitse edes lukea asiakirjoja läpi. Mulla on pari hyvää tyyppiä, jotka kirjoittavat ne. Ja sitten laitan vaan nimet alle. Ja sitten meidän kulttuuripiirikin on... Sinä hyväuskoinen hölmö. Etkö sinä tajua, mitä sinä olet tekemässä? Tai jos varjeltua Suomen kansaa.